Mieti, tänne on isketty paikalleen 25 200 tiiliä. Mä oon Korkati Sampo, työskentelen kattokeskuksella ja nyt me ollaan täällä Jyväskylän Tuulenkylässä taloyhtiön pihamaalla. Tää on 2500 neliöinen kokonaisuus, johon sisältyy 7 kappaletta näitä rivitaloja, sitten on päiväkoti tossa, yhteistilat ja saunarakennus. Tähän tehtiin mittava kattoremontti, johon sisältyi oikeastaan kattotuoleilta ylöspäin kaikki uusiksi. Sekä tonne yläpohjan puolelle tehtiin pieneläinverkot, tuuleenohjaimet ja kulkusillat myöskin tuonne yläpohjiin ja palokatkot toki myös. Tästä teki erityisen toi vieressä oleva päiväkoti ja se päiväkoti oli käytössä koko kattoremontin ajan. Eli meidän täytyy ottaa huomioon nuo pienet kulkijat tuossa ja toimia sen mukaisesti, että on turvallista kaikilla liikkua. Mä olen Tuulenkylän päiväkodin esiopetuksesta vastaava opettaja sekä päiväkodin johtaja. Yllättävän vähän vaikutti. Me hiukan ennakkoon ajateltiin, että voi kamala mitä tästä tulee, mutta äänihaittoja tuli. Se oli ihan odotettavissa, mutta sekin kesti vaan hetken, mikä meitä yllätti. Että varmaan silloin, kun niitä vanhoja tiiliä purettiin tuolta katolta. Meillä oli hyvin etukäteistiedottaminen hoidettu. Me tiedettiin, mitä tulee tapahtumaan. Meillä oli selkeät ohjeet, mistä kuljetaan. Tässä oli turvallisuus huomioitu tosi hyvin. Kattoremontti tehtiin osa kerrallaan valmiiksi asti. Eli me purettiin yhden päivän aikana sen verran, mitä me saatiin saman päivän aikana suojattua. Täällä työskenteli yhtä aikaa 16 asentajaa. Täällä oli 2 nosturiautoa, eli töitä tehtiin yhtäaikaisesti useamman katon kimpussa. Eli me saatiin saman tien myöskin viimeisteltyä nämä katot. Katemateriaaliksi tänne valikoitu Ormaxin Protector Plussa ja kattoturvatuotteet on kotimaista Piskon laatua. Taloyhtiö sai arvoisensa katon ja asukkaat ja me ollaan tyytyväisiä.